No niin, Niilo syö ensimmäistä perunamuussia. No niin, Niilo, onks valmista? Ei hitto kohta. Nam. Hyvä, Niilo. Hyvä. Onks hyvä? Onko? Älä laita käsiä sinne nyt. Onpas hyvä. Namina. Kummalla. Kummallakin. Ei sitä ainakaan vielä tullut ylös yhtään. Se kylpypäivä on tänään ihan hyvä juttu. Niin. Aiku hienosti. Ja nyt sen on päässäkin sitä perunaa. Hyvä Niilo. Hieno poika. No niin. Suu auki. Njam njam njam. Nom. Onks hyvä? Onko? On ihan hiti hyvä.